puhumisen. Toivonen hiippaili urkujen luota kuoron eteen ja pojat nousivat laulamaan. Tuonenlehto, Öinenlehto. Ilmeisesti he olivat päätyneet mieskuoroversioon, koska naiset eivät kerta kaikkiaan olleet pystyneet laulamaan. Miehiä oli vain 6. Jyri ja Antti näyttivät olevan yksin ääriäänessä. Itkun tyrske alkoi Jukan äidistä, painui aaltona taaksepäin tuttavien ja sukulaisten riveihin, ryöpsähti kuoron naisten joukkoon. Tuulia ei yrittänytkään pidätellä valtoimenaan valuvia kyyneleitään. Olisin halunnut mennä lohduttamaan häntä. Pia hautautui tumman polkkatukkansa taa. Minulle tuntematon tyttö niisti niin, että saatoin kuulla sen parvelle. Toivonen johti tärisevin käsi, pukinparta väpättäen. Vain Mirja istui tyynenä ja ilmeettömänä, kuin koko ympäröivä suru ei olisi koskettanut häntä ollenkaan. Mietin, miten paljon tuosta tyyneydestä oli näyteltyä. Vai oliko Mirja vihannut Jukkaa niin paljon, että iloitsi hänen kuolemastaan? Miksi? Ihailin poikien itsehillintää. Miehille ei tässä yhteiskunnassa oltu vielä annettu lupaa heittäytyä surusta hysteeriseksi. Mutta miten he pystyvät laulamaan yleisen vollotuksen keskellä, kun Jukan äitikin lähestulkoon ulvoi kaikista rauhoittavista lääkkeistä huolimatta? Jyrin ykköstenori oli kaunis ja keveä. Kimeä puheääni muuttui laulaessa aineettomaksi, soittimen kaltaiseksi. Väliäänessä kuului lievää karheutta ja toisen ykköspasson poskea nyki vaarallisen näköisesti. Antti lauloi älyttömän matalaa stemmaansa suoraan Jukan äidille, kuin olisi halunnut vakuuttaa silmillään, että kiven sanat pitivät paikkansa. Kaukana on vaino, Riita. Laulun loputtua tunsin verenmaun suussani. Olin purrut auringon rohduttavan alahuuleni rikki.